Estrian Team Turku valmistautuu Klemolagun Merus Westerlund. Vauhdissa on luokka 13 Pride Just Dressage. Se on monipuolinen ratsastustarvikkeiden kauppa. Löytyy verkosta ja tällä viikolla myös tuolta Seahorse Exposta. Kannattaa käydä tutustumassa. Sydän verellä naimisiin, naama edellä asfalttiin. Kamat auton ja helvettiin, sellaista lempi on. Kun kulta lakkasi ulkomasta, tähdet tippuivat syliini vasta. On aika luopua harniskasta, sellaista lempi on. Ja jos sä tykkää, niin lähetkö baariin? Tämä kylä on kun Autiosaari. Mä oon sun perjantai ja maanantai. Missään ei ketään, lähetkö silti? Tänä yönä meillä on ankkurit irti. Mä oon sun perjantai ja maanantai. Jos sä tykkäät, niin lähetkö baariin? Tämä kylä on kun Autiosaari. Mä oon sun perjantai ja maanantai. Missään ei oo ketään, lähetkö silti? Ja Tuplaanollilla